kyllä vääntää. Mutta tämä ei nyt oo yhtään vääntävä tilanne tämä. Kun on ollut eessä mennen tulleen ja palatessa, konemies ei väistä muita. No, se ei mulla mihinkään kiirettä on. Ei oo onneks semmonen ammatti, missä pitää olla sekunnin tarkasti aina paikka. Miten, mistähän sieltä puita oikein repii, kun tuohon on jäätävä kasa, että tää vaan jatkuu joka paikassa. Ja mehtä on sitä tommosta, että ei nää metriä pitemmälle, ja toisella puolella tietä sama homma. Kaatko, se on vaan niin tuttu, se on mehtää, että torjaa nyt. Jaa, nyt se peruuttaa tänne. Näin tähän liittymään viereen, että ei tarvitse eesa olla kuitenkaan. Siellä hän vielä ottaakin. Jotakin oiristelee. Oli lähellä, että meni mehtäpuolelle koulussa, tai mulla oli varasi, että maapuolelle, jos ei pääse, niin sitten mehtäpuolelle. Pääsin päässä maapuolelle kuitenkin. Mutta sieltä tulee herra konemies, lopetetaan taas video, se ei välttämättä tykkää, että hänestä kuvataan. En tiedä kuka on, mutta lyödään video pois.